Pablo se va a bajar la... Mikä oli äiti fiilis, kun lähit ylös? Joo, parempi kuin ei sano mitään. Tää oppu! Hyvä. Ois saanut olla vaan vähän paksummat hanskat. Kun otin vaan ihan sormikkaat. Niin... Ai vitsi, oisit... En mä tajunnut, katso, että siellä on liikin. Tyyne lämpes jo. Lupsahtumassa siellä. Kyllä. Ei siinä voi kuin nauttia. Ei ole kuule tasasta kyytiä. Semmoinen suhina käy vaan. Ja... Ei siinä ole. Sehän lähti kato niin nätisti lentoonkin tuo. Joo, en minä nähnyt, että tuu tarvitsee. Mä vaan katsoin, että...